veteraani. Sehän saa jo ropia. Veteraani ropia. On muuten hyvä esimerkki. On. Joka on erinomaisesti säilyttänyt ryhtinsä. Rakenne on vielä. Se nauttii, se oikeasti. Oikea linjainen pää, korvat saisi kiertyä paremmin. Tää on hyvä linjainen. Aijaa. Tiivis, erinomainen runko. Erinomainen raaja rakenne, tiiviit, hyvät käpälät. Erinomainen karvapeite. On tosi kova. Erinomainen karvapeite. Hyvä väritys. Onnen miellyttävä yksi. Liikkuu kevyesti. Tässä on erittäin hyvin ryhtinsä ja kaiken säilyttänyt 12,5-vuotias veteraani. Sillä on erittäin hyvin kulmautuneet raajat, tiivis, jäntevä, hyvä runko, sopusuhtainen runko ja tiiviit, hyvät käpälät. On rauhallinen ykkönen ja liikkuu erittäin kevyesti ja koira saa erinomaisen.